har vi fått lite. Jag ska lägga den fina då. Hei. Noi, hyvä! Ja noissa sulla oli vissiin patukka oli... Joo, hyvä Teemu! Sulla oli patukka vissiin koko kädessä, oliko? Joo. Elikkä sulla täytyy aina saada taskussa, älä pidä suosta esillä. Tää oli pieni fusku, mutta jatketaan. Joo. Tuu vai... Älä kehu, kun ei oo sikäli hirveesti vielä syytä kehua. Okay. Kehu, nyt kun tulee kontakti, noin, äläkä tavoittele sitä patukkaa, vaan silloin otat sen toisen esille, silloin kun se, älä kehusta, kun se ei nyt mitään tee ihmeellistä. Näin kun varastaa se siltä nyt, kun sä tiputte sen, niin vähän varastaa. Varastaa pois vaan, vedä. Siinä kohtaa nyt oot tarkkailu sen bastonin kanssa. Noin, myötää, siinä vaiheessa kun se ottaa kiinni. Kato heti täällä, kun se ottaa kiinni näin, niin lähdet siinä niinku perään, lähdet heti annottiin, kun lähtee vastaan, vaan lähdet nyt perään ja... Kaikkolakenne, se pitää siitä. Älä tavoittele sitä, mikä sillä on suussa. Ota toinen kädestä esiin ja yritä saada se vaihtaa siihen. Oho, hyvä! Hyvä! Sitten oot siinä passin ja sillä kun vaihtaa se rupee... Pysy vaan, älä heiluttele mihinkäs suuntaan. No, hyvä! Mä lähden mukana. Taas sä annat sen liian nopeesti. Sillä kun se lähtee vetää, niin meet mukana siinä vähän. Hyvä, kun tarjoo sinä, joo, voit sä vetää sen kanssa, jos se tolleen tekee, niin silloin, noin, hyvä. Ja sä voit vähän niin kuin enemmän sitä haastaa sitä koiraa. Nyt se pääsee tolleen kuin vähän niin kuin niin helpoa, kun se on vähän uros. Ja haluaisi, nyt viimeksi puhuttiin, sä haluaisi ehkä vähän semmoista pieniä, niin meisimpiä sinne. Kun sä oot enemmän sitä tavaraa pihalle se koira. Nyt sä palkit siitä, kun se vähän mälväs. Siinä kun se lähtee mälvään, niin vedät heti sen niin kuin tiukemmalle, sieltä että se ei saa mälvät. Tossa nyt kun se... Nyt tarkkana, kun se tossa noin se ei tarjo sulle, että teet sitä itsekseen, niin älä lähde tavoittelemaan sitä, vaan ota sen justiin, että kun sulla on toinen patukka siinä, niin ota sen toisen patukan esiin. Noin, hyvä! Ja tossa kohtaan, kun lähtee tavoittelemaan, niin sä voit joskus ottaa sen ohite sieltä. Joo. Se menee ihan tiukalle siinä. Älä kehu, kun se ei mitään ihmettä vielä tee. Ei oo kehumiskone. Ei tuu ilmaisen. Pidä siinä. Pidä vaan yhtiin. Sitten jos se, että jos se on tommonen löysä, niin sitten sä voit vähän niinku vedä sitä itse siitä ja anna sillä haastaa sen koiralle. Jos se rupee löysäilemään, no niin nyt tarkkana, nyt se tarjoaa vaan vastata, mutta pidä tiukasta. Älä vedä, älä ole ite aktiivinen käsistä. Noin, ne on joutta, ne mukana, hyvä, pidä kiinni. Tossa niin noin, tossakin sä huomaat, siinä tossa noin on hyvä esimerkki. Siinä kun se, sä pääset liian helpolla sen koiran. Se koira on tässä näin tälleen. Silloin kun se vetää, kun sä päästä se, niin se jää tämmöseeseen. Se pitäis mennä niinku syöksyä siitä taaksepäin. Niin, koska silloin on siinä voimaa enemmän. Eihän siellä yhtään mitään voimaa ollut se vasta, kun sä pääsit sen, niin se jäi tohon noin. Joo. Ei se mitään töitä siellä kunnolla tehdä. Oi, hyvä! Hyvä! Noin, nyt meillä on voimaa. Se on pikkuisen ehkä väsynyt, kun näin viesti sitä tuntua, että ei niinku kirjasti vedä, mutta sitten saa kräälemmä. Joo. Toinen paljon pehmiin. Noin! Noin, hyvä! Siinäkin sä voit justiin, nyt tarkkaan se käy, käsi taas liikkuu noin. Noin, hyvä! Sitten jos on vähän löysä, niin vedä itse sitä, käytä voimia itse, vedä pois sieltä, se ei rupee löysää. Ja sinulla taas sulla vähän käsi vatkaa turhaan. Noin, hyvä. Nyt kun tekee hyvin, sä tunnetti silloin, kun se tekee voimalla, niin tehut. Noin, ja lähtee karku, vedä alta pois, noin, hyvä. Noin, nyt sä voit viedä autoon. Noin, joo.